Tekon ammattikuntamme edunvalvoja niin koulutuksessa, työmarkkina-asioissa kuin ammatillisessa kehittymisessäkin ja samoin myöskin sen asioiden esilläpitäjä yhteiskunnassa. Jäsen voi meiltä saada työmarkkina-edunvalvontaa, tukea ja apua sinne työpaikoille, samoin urakehitykseen, CV:hin, LinkedIn tai mihinkä tahansa erilaisen sosiaalisen median apua siinä omassa kehittymisessään. Samoin sitten neuvontaa siinä oman uransa eteenpäin viemisessä, oikeudellisia, juridisia palveluja ja samoin itsensä työllistäjät myöskin niitä yritykseen liittyviä palveluja. Tekijä pitää kehittää ajatusjohtajuuden kautta ja siihen on nimenomaan viestinnälliset keinot ja samoin se, että me uskalletaan ottaa uusia aloitteita ja uusia ennakkoluulottomia keinoja ja tapoja kommunikoida meidän koko ammattikunnan kanssa ja myöskin koko yhteiskunnassa. Ja samoin meillä on sitten erilaisten palvelujen kehittämisessä edelleenkin eteenpäin, vaikka hyvää työtä on tehty tähänkin asti.